Ecoforest tarjoaa laajimman valikoiman maalämpöpumppuja, joissa käytetään luonnollista kylmäainetta R290. Propaanin käyttö maalämpöpumppujen kylmäaineena on todellinen virstanpylväs. Tämä saavutus mahdollistaa kestävämmät, monipuolisemmat ja tehokkaammat laitteet, jotka soveltuvat kaikkiin asennuksiin. Propaani on nykyajan ja tulevaisuuden kylmäaine. Sen ilmaston lämpenemiskerroin on paljon alhaisempi kuin synteettisten kylmäaineiden. Uusilla EcoGeo Plus Pro maalämpöpumpuilla on mahdollista vastata minkä tahansa kodin vaatimuksiin, olipa kyseessä sitten uudisrakennus tai saneerauskohde. Monipuolisempi laitteisto, jopa 75-asteisen lämpimän veden tuotto ilman sähkövastuksen lisäapua. Suorituskykyisemmät laitteet, Ecoforestin hallinto-ohjelmiston avulla lämpöpumput voidaan sovittaa täydellisesti aurinkosähköjärjestelmiin ja tasoittaa tietä kohti nollaenergiataloa. Luonnollisesti innovatiivinen, aina askeleen edellä.